En pysty kertomaan, kuinka monesta näyttelyä Taidesepillä on, mutta aika monesta, koska 3 vuoden päästä yhdistys täyttää 40 vuotta. Ja normaalisti meillä on ollut tuolla Strömforsen Huukilla, mutta tänä vuonna tulimme tänne Nuutajärvelle. Tällä hetkellä on 12 rekian töitä, jotka on niin kuin, ja tosiaan sillä tavalla niin, että tavoitteena tämmöisellä kesänäyttelyllä ennen kaikkea niin kuin sen lisäksi kertoo sepän työstä, eli siis perinteisestä metallimuokkauksesta, niin myöskin sen, että sepät osaa olla myöskin vapaalla, eli tehdä jotain, joka on hauskaa. Säätiölle, että me ollaan saatu tämä tila käyttöön loppujen hyvin nopealla aikaa. Tervetuloa. On paha. Pasi. Mitä? Kai, no se on, kyllä me saadaan, se toimii. Mistä sä päättelet, että se röhkii? Nimi on sellainen. Niin vaativat. Härissä ruvata kiinni. Vapaa-palokunta tulee pelastaa. Joo. Pyöräytettäisiin tulinaattorin. Täällä kun kuuluu tommonen ääni, niin kannattaa tehdä. Paljon parempi. Sanotaan, että kysyttiin, että mitä sä aiot tehdä, kun 20 Alavaan elostaa sitten jotain siidereitä, siis kumpat ja viinit. Ne olisi aina tullut valmennuksessa, että olisi Virosta lähtenyt hakemaan siis kuljetusfirma toisen sitten niin Santamasta Kajaaniin. Ja sanoin, että oli päivässä, että ne asuu